tietenkin. Perse on siellä ja hirveen on nätti perse siellä. Ihana. Älä heitä. Hai saa. Rastipäälliköistä rastipäällikkö. Tänään olemme hyvin vitsikkäitä. Meillä on todella hauskaa. Onko semmonen taas, että voi että sua saa hävetä? Oli vissi niinku joo. Hirveen olet hyvä kaveri niinku minua tuolla tavalla sanot ja nyt hirveen tuli paha mieli minulle ja. Sillä tavalla arvopapereita heittelet. No etpä oikeastaan. Ai miten? Vähän ehkä väärät varustus. Suo partiohuivi kaulassa ja Eikö partiolla? kukkalasit päässä. No mutta eikö partiolla sitä just koviksi? Ollaanhan me, mutta se on salaisuus. Me ollaan hyvin pietty se piilossa. Salaseura. Maailman vallotus. Partiomafia tulee ja sitten kohta ei oo muuta kuin partio. Kelke oli vain esimakua. Nyt sisään suureen unelmaan, tahdon sukeltaa. Ja toivon, ettei aika tää tuu koskaan loppumaan. Kesä antaa kaikille onnen tunkeen. Emmi, Mitä? mikä on ehdottomasti kaikkein tärkein ikinä asia kautta esine, kun ollaan rastilla ottamassa rastimiehiä? Minä tiedän! Ruoka! Ruoka, kyllä. Meillä löytyy täältä tänään, mitä on jäljellä. Meillä on Filippiinos. Keksiä. Sitten yläkulmaan pitää laittaa semmoinen. Saa tää tuotemainontaa. No niin. Sitten meillä löytyy 2 pinkkiä. Tämän lisäksi vielä 1 tuolla on. Sitten on autossa kohmeinen päärynämehu. Joo, sitten meillä on tontikalaa. Maistus on aika suonen. Ja meillä on jäljellä vielä 2 mandariinia. Jäätynyttä. 3 kertaa jäätynyttä mandariinia. Niin ei se haittaa. Se voisi syödä. Olemme jo mutustelleet tässä vähän kaakaota ja myös tukkeksejä. Hieman koko paketti meni. Ois voinut olla enemmän.